Mistä saan selville, minkä kokoinen joku tietty tiedosto on? Tässä minulla on kaksi eri tiedostoa. Riittää, että vien hiiren nuolen tämän kuvakkeen päälle ja saan selville tästä, että tämä on 400 kertaa 300 pikseliä ja tiedosto kooltaan ainoastaan 21 kiloa. Tämä on todella pieni tiedostoksi. Katsellaan tätä vähän suurempaa ja voimme oikea klikata ja valita ominaisuudet ja saamme tämän ikkunan auki. Tässä lukee, että tämä on 515 kilobittiä eli 0,5 mega, huomattavasti suurempi kuin tämä toinen. Yksityiskohdista saamme selville, kuka on sen alun perin tehnyt, millä ohjelmalla ja onko tässä tekijän oikeus tietoa. Tässä on myöskin metatietoa. Ja tässä näemme, että pikselikoko on 2000 kertaa 2000 suunnilleen. Jos tämä olisi digikameralla kuvattu, niin näkisimme myöskin, minkä merkkinen, mikä tyyppinen kamera ja muuta valokuvaustietoa. Tässä näemme nämä samat kuvat ja tässä näkyy myöskin tiedostokoot. Voimme tästä valita yksityiskohdat ja sillä tavalla voimme vaikka järjestää näitä tiedostoja tiedostokoon perusteella.